Tervetuloa mun Snapchattiin. Lähdettiin Milanoon. Milano. Designviikko. Muodin pääkaupunki. Glamour. Mut ei oo tässä ennen aamuviitta kyllä kovin glamour-olo. Lento oli aikasi joo. Välilasku Riassa. Toivottavasti viereen ei tuu joku myrkkypankki. Mulla on taas joku toppa tänne. Joka sille vien kaiken maailman tilaan. Design-messuille meitä vie kiinnostavaa muotoilua edustava lentokenttäbussi. Panoraamabussi. Ciao, bello, fiera Milano. Buongiorno. Asmokin alkoi hymyillä lopulta, kun päästiin messukeskukseen Milanossa. Sitten me ruvettiin kattelemaan vaan niinku keittiöitä. 4 valtavaa messuhallin keittiöitä. Paljon puuta, mäntyä. Ah, ihanaa suomalaisin silmin. Vaaleita puuta muutenkin, se sopii Helnonpirtaan, mikä on siis Asmon firma. Tää oli aika upee. No noit kuulokkeet mä halusin vaan itselleni. Niin syy miksi me katellaan keittiöitä on se, koska mä oon avekkina mun miehelle, joka on helno.fi. Asmo käy täällä kolistelee läpi joka ikisen keittiömessuosaston ja näitä on täällä hei halleittain. Haloo. Puun lisäksi paljon myös tuollaista metallia, terästä. Tää pitää tälleen täällä kölytä, täällä se oikeesti olla. Vittumainen hän näyttää. Kaunissa. Tää oli vaan taideteos. Piti nyt välillä katsella muutakin kuin keittiöitä. Jotain kummallista tilataidehässäkkää, mikä kyllä kieltämättä piristi mieltä keittiöiden kolistelun välissä. Aika hauska välitila. Noi kaakelit voisin ottaa. Muutama merkki. Kaikki oli siellä. Kiveä. Panoramaa on tästä keittiöstä. Huhhuh. Miksi hankkia keittiön yrttiruukku, kun voi hankkia yrttiseiniä? Tadaa! No okei, ehkä vähän liikaa, mutta tällainen yrttikaukalohan voisi olla. Kattokaa, toi pohja menee niinku alas. Siinä gurutetaan muotoilijaa. Kato nyt näitä ilmeitä, miten ne on silleen, että oh, neropuhuu, ollaan hiljaa. Ihan mahtavaa. Nyt me kuolataan Dolceet kappaana jääkaappeja. OMG. Mut tommosen kun heittää täysvalkoiseen keittiöön, niin se näyttää ihan sikahienolta. Asmo näki juuri nelikorisen tiskikone ja menetti malttinsa. Kilpon varustelu. Kyllä. Okei, pitää välillä syödäkin. Toi oli tollanen niinku pähkinä suklaa mehujäähässä. Ja takas töihin. Keittiössä voi olla myös skraiduja. Piristää valkoisuutta. Asmo otti niinku tuhansia kuvia. Leikkulauta. Puuta, lisää puuta. Okei, tää nyt on vaan tollaista kikkailua, mutta ylipäätään keittiöt oli aika jotenkin maskuliinisia ja semmonen niin kuin insinöörikukki siellä, mikä ehkä sopii suomalaiseen makuun. Puuta ja terästä. Joo. Puuta ja terästä, terästä ja puuta. Miten mieltä sä oot tommosesta rymistelytasosta? Tämä tässä on akryylin valettu lankku. Salon satelliitti. Täällä on niin kuin opiskelijatöitä. Tää on aika erikoinen taideteos tää osasta. Eipä. Täälläkin on paljon puuta. Puuta, puuta. Artefakti. Artefakti. Niin.
me löydettiin meille tarpeeksi iso sohva lopultakin. Aika hauska. Vähän intialainen meininki. Aika paljon. Nyt riitti hotellille ja mä haluun Aperol Spritzin. Ja nyt me tiedetään kaikki, mikä on keittiöissä se juttu nyt. No niin, sitä saa mitä tilaa. Kiitos seurassa tänään. Ciao. No okei, se ilta ihan tohon yhteen Aperol Spritziin päättynyt. Käytiin vähän bileissä kattelemassa, millaista on Milanon yö design-viikkojen aikaan. Ja kyllähän siellä oli ihmiset liikkeellä, valotaideteoksia ja lisää drinkkejä parissa myymälässä. Kiitos tästä Snapchat-tarinasta. Ihanaa, että jaksoit tänne saakka, vaikka kuvan laatu onkin suttuinen. Ciao!